Se on morista. Niinhän siinä kävi, että Joensuussa pääsi vihdoin käymään kalassa ja samalla sitten päiveteltiin vähän uusia laitteita veneessä. Ja Joensuun nuoreissut, mitä pääsi käymään, niin siinä oli kyse ihan puhtaasti laitekokeilusta ja uuden kalastusmuodon opettelussa ja totta kai niin kuin vanhojen tuttujen kotivesien koluamisessa pitkästä aikaa. Siellä tulee olemaan isojen kalojen kalastamista ja siellä ihan ok kaloja kyllä saatiin. Ihan että mukavat ja kelit oli huiput ja niin kuin aurinkopaisto ja saattoi vähän nahka käristyä. Sen semmoista tuossa reissun loppupuolella sattui oikeasti hyvät kelit ja pääsi käymään. Niin. Sitten oli kiva ottaa kameratkin kaikki tämmöiset mukaan. Mutta eipä sen enempiä höpötyksiä, niin aloitetaan katsomaan video. Se on moro. No niin, sitähän vaiheltiin vesistöä. Ei kauaa tarvinnut virpoa, niin tommonen, olisiko 90 hauki. Tää ottaa näytille tuohon. Sinä sitten kastelet. Noniin. Come on. Hieno. Hieno pötkä. Ei se olekaan kuin semmonen 85. Kuitenkin. Pirun hieno kala. Oi, oi. Hirveä kuha. No on näitä. Juman kautta. Wow. Anni. Come on! Tasan 70 senttiä. Päästetään takas. Hienoo. Yes. Ai, come on. Tasan 70. Niin, nyt saa tuosta semmosen. No niin, heti kuttuskin. Te ootte hirveen paljon. Jäätävä kuha. Jäätävä kuha. 6,2 kiloa, 87 senttiä. Yeah! Se tuntui niin hyvältä. Se tuntui niin hyvältä.
Jumalauta, kyllä kannatti lähteä. Joo. Kuha 6,2 kiloa ja otti miehenä toimii parikymmentä senttiä. Onks tää nyt 20 senttinen? Mikä tää on bultiisi? Niin kai, tämmönen väri. Joo. Nyt mä ymmärrän mitä nämä ennen, kun ne videossa sanoi, että se kuha joskus lyö aika kovaa. Se oli kyllä ihan jumalattoman kova lyönti. Siis löi niinku ihan tosi raivolla kiinni tohon viehessä. Siihen on hyvä lopettaa tämä päivä.